mullakin tässä tämä hänen oma elämänkertansa, se on hyvä. Tämä on ilmestynyt ihan hiljakkoin, Ladikava kirjoittanut. Ihan jees, mutta tässä ei ole hirveästi niin kuin tarinaa, tässä on peliä. Supernetch-kirjaa yritin hankkia, mutta se oli siellä satasen yläpuolella sen hinta tuolla saiteilla, niin ei niin paljon mä sitä halua. Ja sitten on toi venäjän kielinen kirja toisessa oikealla alhaalla. Niin, jos siitä saisi. En tiedä sitten, onko se millainen markkinahinta. Niin, katsotaan vielä, meillä on tässä nyt puolisen tuntia, niin muutama peli. Ei oo, ei hän hävinnyt koskaan. Otetaan toi Chernikov. Tää oli jotenkin... Oliko siinä sun kirjassa muuten niinku mitään niistä... Ja se tykkäs pelata Talikas Blixtiä ja se vieraili Talin luona, missä siellä aika usein, niin onko siis tuloksista mitään? Oliko ne vaan rentoa? Ne oli vaan pelailua, mutta et semmonen tarina siellä oli jossakin, että kukakohan se oli? Se tuli niinku Talin luokse käymään. Siis joku ihan... Joo, se oli se Tsepukais. Se Tsepukais, joo. Se on se IM, joka on niinku tunnettu Blixtari. Erittäin tunnettu ja kova Blixtari. Tsepukais tuli käymään Talin luona ja katteli, ja tuossa on tommonen vähän vanhempi kubbe, että onko se joku Talin sukulainen, eno tai setä tai joku. No setähän sanoi, että pelaatko ne Blixtiä ja se kun kaikki sen tuomas, no kai sitä ne voisi pelata, että hyvää viihdettähän se on ja hävissä peli. No tästä häkeltymättä pelattiin kolme seuraavaa peliä ja hävisi kaikki ne neljä ekaa peliä. Sitten ihmetteli, että kyllähän niin kuin ymmärtää, että hän voi hävitä Taalille Blixtiä, mutta Taalin enolle. Niin se ei nyt tehdä. Joo, siis se oli joku... Se oli Pietarin Blixtimestari. Se pääsi Pietarin Blixtimestaruuskisat 47 vuotena putkeen. Okay. Ja voitti siis monta kertaa. Eli siis Liina voi erittäin läpikaa. Joo, kyllä myöskin. Ja varmasti siellä taktisella silmällä niin erittäinkin. Tämä oli hämmästyttävä peli. Alkua niin kuin Chernikov, vuonna 1962 Rostovon Donissa. Anna sinnekin toi masin sivuun. Ihan tuttuja asemia. Ja tämä lyönti, niin kuin, täällä oli semmoinen tasapelimaine niin kuin siihen maailman aikaan. Tämä on niin kuin hiljainen tasapelitarjous. Että niin kuin tässä sitten vaan niin kuin daami H6 lähetti G7, daami H4 ja kätellään. Mutta Chernikov sitten ihmetteli, että kun Nechmelinovmi, se jäi niin kuin miettimään, että mikä juttu. Miettii niin 10 minuuttia ja 20 minuuttia ja Chernikov lähti sitten kävelemään pitkin pelisalia ja ihmettelemään, että mikä homma. Sitten niin kuin 40 minuuttia meni, niin toi taulupoika, joka siirteli noita nappeja yleisölle, tuli sanomaan, että menkää laudan äärelle, että Nechmelinov uhrasi daaminsa. Pam! Ja siis ei ollut valmisteltu, jos se miettii, että on 40 minuuttia. Eli siitähän saa kaksi kevyttä ja asemaa. Mutta hämmästyttävää kyllä, niin ei se komodokaan, se näyttää niin kuin -0.8 nyt tässä kohtaa. Ja vieläpä sillä tavalla, että tämä olisi mustan etu, jos se vaan löisi takaisin, mutta että niin tällä shakilla houkutellaan tuo ratsu huonompaan ruutuun ja sitten tullaan takaisin tähän. Niin nyt on kaksi kevyttä daamista. Ja okei, onhan se nyt vähän niin kuin ruutu ja valkeen kevyillä ja tämmöistä, mutta tuntuu niin kuin oudolta. Torni E8, ratsu D5. Ja napit pelaa nätisti uhkaa F6 hiukan jo. Torni tulee suojaamaan E6 ja tämä on nyt sitten jo niin kuin tasa-asema koneen mielestä.
lähepideen ja uhataan uudestaan F6. Kunkku G7. Tornia jos kaikki napit peilin, eiks niin? D6, lähetin ulos. Torni D3, kaikessa rauhassa. Lähetti D7, torni F3. Lähetti B5. Tässä niin kuin C4 olisi hyvä siirto, mutta sehän tukkista lähetin diagonaalinen ja semmoinen käy. Niin tuosta vaan niin kuin lähetti C3 ja jaakataan tota daamia. Siinä on D8 ruutu. Sitten lyödään tuonne F6. Kiusallinen depo. Onko nyt valkeen? Anteeksi. Onko valkeen? No se komodo näyttää +0.3. Mutta ainut siirto, joka on alle niin kun valkeen yli kahden etu, niin on torni C8. Mitä ei tullut siis tässä. Mä tuli lähetti E2, eli haluaisi niinku tuota tornia F3 kiusata. Mutta sitten taas tässä ainoa edun säilyttävä on ratsu lyö H7. No tietysti jos se lyö torni H3 ja niin edelleen. Mutta se on shakki. Ai niin. Ja kunkku G8. Sitten torni H3. Torni E5. F4. Ei niinku tuumaakaan arvoa. No, sitten lyödään F1. Kunkku lyö takaisin. Torni C8. Halusin ton C3 lähetin tietysti. Se on liian arvokas annettavaksi vaan tornia vastaan. B5, vähän erikoinen siirto, mutta en tiedä mitä olisi voinut muuten pelata. Sitten vaan ratsu G5, niin alkaa niin kuin pekoni haista kyllä tässä asemassa. Torni C7, lähetti lyö F7, torni lyö F7, sitten meidän vanha hyvä klassikko. Klak. Tonne ja tota niin. Sitten loppupeli on tietysti voitto. Ja tässä tuli sitten jo luovutus. Mutta tämä on jotenkin niin magea peli, kun me näet selailin läpi. Tuosta tota, vaan annetaan niin kuin daami kahta kevyttä vastaan ja niin kuin hyviä ruutuja. Ja tota, lähetti paria. Sitten vaan voitetaan. Miksi mä pelaan tämmöistä? No ehkä siellä on hyvät siitä, mutta... Kuten niin on, avausvalinnasta aina lähtee liikkeelle. Myöskin joo, kyllä. Toki näin. Toki näin. Niin. Sitten mietitään 40 minuuttia ja sitä suhtuu. Siinä on se, että ei se tiennyt, että se on remissi. No, näinpä. No joo, mitäs muuta kivaa? Mutta kyllähän tuostakin pelissä niin kuin näki, että aika nätisti, että ei se ole pelkkää taktista kumpuna, eli se torni AD1, torni D3, torni E3, se oli aika nätti manööveri. Se oli nätti manööveri ja siihen oli niin kuin aika. Eli menehtyy vähän johonkin sairauteen. Kuolin syytä ei mainittu. Niin kuin englanninkielisissä lähteissä. Tässä on tämä on sieltä viimeisestä hänen turnauksestaan Daugavpilsista, jossa hän on nyt sitten jo yli 60-vuotias. Ja pelasi siis Vladimir Karasevia vastaan, joka on meille tuttu mies Pietarista, joka on pelannut Hoffin monta kertaa muun muassa Misuskovin kanssa, ja joka oli silloin 2019 pelaamassa. Joo. Tämmöistä niin kuin rauhallisen näköistä alkua tuttua teoriaa. Missä muuten Karasev on pelannut? Näetkö mikä se oli se Lappia? Siis tämä oli se Daugavpilsin turnaus, se viimeinen. Ai se viimeinen. Missä? Onko Lappiasta sitten?
Patlis, joo. Ei, mutta Karasevo. Karasevo on Venäjä. Venäjä. Pietarissa siis. Se on päässyt reissuun sitten 70-luvulla. Lähettiät 4, D5, en tunne yhtään tämmöisen touhun teoriaa, mutta näköjään A3 sitten jo alkaa olla pientä mustan etua. Lyönti, D4. Hakee tilaa ihan kivasti. Katsotaan taas B5. Sitten mielenkiintoinen taktinen jatko A6. Tullaan tänne, torni väistää. Tullaan takaisin, nyt on ratsu B8 suissa myöskin. Lyödään. Ja nyt sitten suinkaan ei käytä tornia A8 tai jotain, vaan syödään tonne C4. Koska tuo lähetti sitten putoaa takaisin tällä veikillä. Niin nyt on annettu vali vastaan sotilas, mutta meillä on niinku oikein kivan näköinen sotilaspari toi C4 D4 tuolla. Valkea käy tietysti sen kimppuun E3. Ja musta tuuppaa D3, jolloin tuo vaalea lähetti alkaa olla F1 jotenkin ahdistuneen oloinen. Ja ihan luontevasti D3 tehdään sille lähetille diagonaalia. Mut sit ratsu E4. Ja jotenkin niinku alkaa ahdistaa. Daumi B4, D2 shakki. Kunkku E2. Sitten otetaan daumi A6. Tämä on taas tämmöinen niin manööveri, minkä Petteri mainitsi tuossa äsken, niin siellä tornilla, mikä oli viimeksi. Nyt siis daami A6, kunkku F3, daami C6, kunkku E2, daami D5. Avot ja musta voittaa. Torni D1. Pitelee sotilasta hetken. E5, nyt uhkaa tulla G4, shakille estetään se. No sitten pelataan B6 ja tullaan niin toiselta sivustalle. No, otetaan torni G1 tuolta pois suista. Sitten C3. B lyö C, ratsu lyö C. Ja luovutus, koska